Ja se on morjesta. Tämä on valioliigakauden toiseksi viimeinen matsi. Ja yksikin piste riittäisi takaamaan meille mestaruuden. Meistä Manua vastaan saatu. Miten käy tällä kertaa? Joudutaan tuolta vaihtaa toi. Mennään tuolla meidän normi ykköskokoonpanolla noin muuten. Siellä on Tottenhamillakin sen verran tiivis ottelutahti tuossa ollut, että siellä ollaan aika väsyneitä. Manu ryöpytti meitä ihan täysin. Mitä tekee Tottenham? Oi, kun jää paljon Lorenzo vauhdissa. Mieni. Ai niin, nyt ennen kuin tulee se eka tilanne. Miksi en mä muista tätä ikinä? Tuo buki on nyt ollut kohta varmaan puoli vuotta ja ne ei sitä korjaa kerran. Kamara. Jordan Shaqiri has it. Di Lorenzo. Brian Keel. And so a look at the table, and while they have time on their side with a win today, Stuart, they'll be crowned champions. Se oli paitsio. They just need to perform as they've done for most of the season. Get the win and then they can celebrate. They certainly deserve it. Mhm. Selkeästi alkaa paineet näkymään nyt Norwichilla. Se piste tarvitaan, niin nyt sitä ei sit saada millään. Giovanni Di Lorenzo. Pukki. A foul, but advantage played. That's a useful cross. And a struggle to get it away properly. Threat over for now, it seems. Committed challenge. Terrific pass. Pukki. Big chance. Oi, mikä torjunta. Oi, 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 oi. Well, rather than stop play immediately, the referee waited and now decides on a yellow card. Who can he pick out? Not quite the clearance they were hoping for. Hernandez. Oh, a fine block. The referee correctly decided to play advantage. A good effective pressure high up the pitch. Could cross it in here. Oh, beating his opponent with ease. And an attempt best. Se oli vähän nyt ehkä typerä. Aivan järkyttävä moka Tottenhamin maalivahdilta. Siis ihan käsittämätön. Tottenhaminkin kuitenkin taistelee sieltä niin kuin viimeisestä Eurooppa-liigan mestareiden liigan paikasta. Ja kattokaa. Suoraa pukijalkaa ja tyhjä maali. Siis ihan katastrofaalinen virhe. Ei tämän tason virheitä voi tulla. 52. maali 35 otteluun pukilla. Pukki on pystynyt aika hyvin koko kauden pelaamasta. Tässä on yhden matsin siellä. Vai kaksi matsia loukkaantuneena, mutta poor
pass under no real pressure. And a Tottenham Hotspur free kick coming up. Tottenham on puolustuksensa kanssa ollut nyt kyllä paikotellen hyvinkin sekasin. Di Lorenzolla on nyt vähän loukkaantumista tuossa päällä, mutta katsotaan pystyykö jatkamaan. Shaqiri. Nunez. Pukki. Crossing opportunity. Really good block. And a good take. Suoraan siinä puolustavaa pelaajaa päin ja siitä maalivahdille. Heung-min Son. Richarlison. Yves Bissouma has it. And we saw the situation developing. Ei pääse. Voi mitä? Pääseepä. Mikä se oli? Nyt tulee sitten, ei auta. Siellä on Di Lorenzo vaan vaihdettava. Toinen melkein samanlainen, mutta nyt... Huhhuh, nyt kyllä. En tiedä mitä siellä tekevät, mutta... Ja pilkku. Chance for 2-0. And the penalty is converted. I don't think anyone really questioned him. Sieltä se vihdoin ja viimeisen rankkarimaalikin taas tulee välillä. And just watch the keeper. He stands still, hoping it's hit down the middle. Unfortunately for him, he's got it wrong. 5.3. maali Pukille ja 2-0. Nyt alkaa olemaan mestaruus lähellä. Bad pass. Inching towards the interval. Toki on nähty monet kerrat, kun näissä tilanteissa tullaankin sitten 1-2 takaa ja jopa ohi. Ja taas. Taas kerran. Pystyykö Pukki tekemään uudestaan sen? Ei. Ja nyt mä en tiedä, että minkä takia se ei niin kuin lopulta kääntynyt tonne. A Spurs free kick it's going to be. Minkä takia se ei niinku lähtenyt sinne minne mä sen niinku osoitin, että Joe Roden. Now with Emerson. Well, there's the half. Olisi kiva toi rankkarisysteemikin niinku ymmärtää. Manu on tällä hetkellä 0-0 tilanteessa siellä Evertonia vastaan. Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half. Mut Tottenhamilla on nyt kova paikka kyllä. Richarlison. Ryan Sessegnon has it. And they did have the ball, but not anymore.
Tämä on semmoista, mitä mä paljon harrastan, eli menisin tuolta maalivahdin kautta, mutta nyt käytettiin sekin vaihtoehto. Pääseekö pukki sieltä läpi? Pääsee. Eikä saa. Who can he pick out? Safe pair of hands, did his job. You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart. Well, what a first half he had. I thought he was outstanding. He caused the defenders all sorts of problems with his movement and pace, and he fully deserved his two goals, and I expect more from him in the second half. Well, no threat posed by the cross. Lähti kaukaa vetoon, mutta ei ollut kyllä lopulta lähelläkään maalia, mutta mitään 2-0. Kaksi rankkarin on jo antanut. Yhden lahjamaalin ja toisen lahjamaalin melkein. Pukki ei vaan siinäkään epäonnistunut. Pukki on nyt tuhlailu näitä paikkoja aika. Chance to cross and played towards the near post. Ai. Well, the keeper wasn't fooled by it. Nyt tuli Loris sieltä hienosti. Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him. Sargentti ehdotti, no menkö. That certainly had the keeper worried. Taas mennään kulmapotkulle. Playing it in. Aware of a threat, solving the problem. Emerson. Well, just to point you in the right direction, we have more live action from the Premier League coming up here on EA TV. It's Norwich City taking on Leicester City. And he takes it on! Ja sedelen on se tilanne, että kun ne yhden maalin tekee, niin tilanne muuttuu aivan toiseksi, eli ei tässä niinku voi nyt alkaa mitään kikkailemaan ainakaan. Shaqiri. Oi, nyt oli hyvä paikka. Nyt oli todella hyvä paikka. McLean. Hayden. Terrific block there. Ai, ei pompi. Mutta onhan Tottenham kyllä jotenkin ollut aivan jotenkin niin kuin poissa tolaltaan jopa tässä pelissä. Shaqiri. Chance to finish. Able to clear the danger at least for now. The textbook interception. Counter-attacking very much an option. And it looked like open road for them, but up a dead end. And we have more live Premier League action coming up for you soon on EA TV. It's Spurs taking on Blackburn Rovers. Derek, this could be a goal here. Eikä onnistu ujuttamaan siitä kainalon alta. Having won the ball back, they might be able to profit. A chance to whip it in. And looking towards the back post. The clearance wasn't decisive. Well,
Mennään kyllä niinku Tottenhamin kannalta koko ajan aivan vikaa paikassa. Ja ohi. And a change for Spurs at this juncture. Romero. Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jeff Shreves. I've got to say, he landed really heavily on his shoulder there and looks like he's in severe pain. But he looks less concerned than the bench, but worried about it. I think he'll stay on. Cheers, Jeff. A very good tackle. Sam McCallum. Well, it comes down to the final 5 minutes. Hernandez. He has time to play it over. Crossed accurately towards the far post. Taas tullaan sinne takatolpalle ihan hyvin, mutta ei maalia. Castagne. Now Dembele. Son. Timothy Castagne. Son. On to Castagne. Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes. Good looking ball. There could be a chance now. Siihen loppuu 2-0 ja me ollaan mestareita. Me ollaan mestareita. Vielä kotiottelussa. Ja pukin maaleilla luonnollisesti. Ilman pukkiahan tätä olisi ollut mitenkään mahdollista. Well, they certainly have. They've been consistent, they've been relentless, they've been outstanding. Yeah, you can see what it means to this. Takalle vähän niinku se tilanne, että on lähestulkoon kaikki mahdollinen saavutettu. Well, this is special for everybody at the club. What a great moment for any young player. Norwichin peräsimessä. What you dream about when you start playing football. When you're playing in the playground, you want to win a cup. Et siinä mielessä, en tiedä, pitäisikö vaihtaa jopa. Jopa tuota joukkuetta. Ja Radetski kapteenina sen sieltä nostaa. Manu on voittanut Evertonis lopulta 1-0. Mutta tää nyt takas meille siis mestaruuden. Hi, sorry, can we just grab a moment of your time? Thank you. Katsotaan kuin pitkä huili sieltä Di Lorenzolle tulee. No ei tuu kuin 5 päivää, ei paha. Ja tosissaan viimeinen matsi. Tänne me pistetään ihan Ö-luokan joukkue, koska me halutaan säästää pelaajia. Mutta tosissaan, katsotaas tosta nyt siis. Manu myös varmisti ton 3. sijansa. Tottenhamilla on vielä. Katsotaas missäs täällä. City pelaa Watfordia vastaan. He aika varmasti saa 3 pistettä. Nousee 67. Tottenham pelaa Blackburn, no okay, kyllä melkein sanoisin, että City jää ulkopuolelle, se on aikamoinen shokki. Se on aikamoinen shokki. Katsotaas mitä onko täällä töitä tarjolla? Täällä olisi, mutta mä en tiedä mihin. Mä en tiedä, haluuks mä enää Valioliigaa. Mä oon nyt 2 täyttä kautta tässä FIFA 23:ssa tahkonnut tähän 2-3 kuukauteen, mikä on mulle todella paljon FIFAn peluuta. Mä ehkä haluaisin jotain muuta.
Oho, ei me pelaamaan mennä. No, ei siinä mitään. Mä tallentelen tän nyt tähän ja katsotaan. Sitten ton Leicester-pelin mä pelaan videon ulkopuolella, mutta todennäköisesti sitten sen Eurooppa-liigan finaali mä teen videolle, mutta katsotaan. Se on tältä erää. Morjesta!